ollaan tultu Antinkaan vesille ja meillä on ensipurasut ja ensitestit nyt Lowrancen uudella Eagle Eye näytöllä sekä live-anturilla. Voisitko kertoa, Antti, vähän tarkemmin, että mistä on niin sanotusti kyse? Me ollaan tosiaan ihan uuden äärellä ja käytössä testissä on tällainen niin sanottu jokamiehen live, eli saatu puristettua pikkusen pienempään se. Ja siellä on nyt jätetty väliboksi kokonaan pois, tuotu vähän tämmönen helppokäyttöisempi, saatu kevyemmäksi paketti, virrankulutus pienemmäksi ja asennus helpottuu sitä mukaan, kun boksi on jätetty välistä pois. Eli nyt meillä tulee siis anturi ei tule kiinnitettynä boksiin, vaan se tulee suoraan näyttöön. Just näin, eli siellä on näyttö, missä on 2 liitin, toiseen tulee virta ja toiseen tulee anturi. Ja tehty niin kuin erittäin simppeliksi kaikki asennukset ja muut. Muutenhan tämä Eagle Eye niin on periaatteessa vastaavanlainen kuin uusi Eagle-sarjan näyttö. Joo, eli periaatteessa Eaglen runko on tehty, mutta Eagle Eye on sitten ainoa, mihin toi uusi live-anturi sopii. Joo, ja tuohon Eagle Eyeen ei saanut laitettua perinteistä viistoanturia, mutta tässä kuitenkin tässä anturissa on muitakin muotoja kuin se live-anturi. Just näin, eli laite itsessään on yhtä lailla täysverinen yhdistelmälaite kuin Eagle 9 muutenkin. Ja sieltä löytyy karttaominaisuudet, plus sitten tuosta anturista löytyy 2D ja DSI-puoli ton live-puolen lisäksi. Ja tarkennetaan vielä siinä mielessä että live-anturitekniikkaa, että perinteisestihän meillä on ollut nyt Lowrancen Active Target-anturissa esimerkiksi niin se anturi, missä on 3 elementtiä ja siitä on mennyt johto sinne niin sanotusti blackboxille, joka käsittelee sen datan sille näytölle sopivaksi. Ja nyt se, mikä tässä on uutta tässä Eagle Eyessa, niin on todellakin se, että tämä anturi kytketään suoraan siihen näyttöön kiinni, jolloin siitä jää pois se boksi välistä. Ja se on merkittävää siinä mielessä, että meidän kokonaisuudessaan se paketti on huomattavasti pienempi, kevyempi ja just niin kuin Antti sanoi, niin virrankulutukseltaan kevyempi. Mitä tämä tarkoittaa, Antti, niin kuin käytännössä? Miten me voidaan niin kuin ajatella tätä kalastuksen kautta? No sen tarkoittaa tietysti sitä, että homma helpottuu huomattavasti. Se on paljon liikuteltavampi, eli sun on helppo, jos sulla on pienempi vene, niin sulla on telineessä, ei tarvitse irrotella mitään bokseja eikä muuta. Se lähtee kaikki mukaan ja sulla on se yksi virtajohto siellä, mikä sitten menee akkuun. Tavallaan kannettavuus helpottuu ja sitä kautta myös tietysti pilkkihommahan varmasti mullistuu tämän avulla. Eli siellä ei tarvitse olla niin iso akkuu mukana, ei välttämättä tarvitse olla sitä koko ahkioa, mihin tulee kaikki kamat, vaan pistää pilkkireppu 9-tuumaisen sivutaskuun ja siitä sitten menee. Anturi on sen verran pieni, että se menee myös 6 tuuman avannosta, jolloin sekin tavallaan ei tarvitse olla välttämättä sitä porakonekairaa, eli menee ihan käsikairallakin, jos semmoinen löytyy. Okay. Ja kaikki vähän niin kuin helpottuu. Mitä tuosta pilkkikalastuksesta, jos käydään sitä hiukan läpi, niin mitkä siinä on niin oikeastaan live-kalastuksessa ne tärkeimmät asiat? Mikä on semmoinen kalastaja tulisi kiinnittää huomiota? Eli anturista löytyy 2 eri asentoa, ja sitä ei tarvitse anturi itsessään kääntää, eli voidaan katsoa eteenpäin, sillä etsiä kalat. Joo. Ja sitten esimerkiksi, jos sieltä tulee ahventa alle vaikka, niin sä pystyt pelkästään näytöltä painaa sen alaspäin näkymän. Ja silloin sä pystyt pilkkiä suoraan avannon alta alaspäin näkyvästä. Niin se on niinku, taas tullaan siihen helppokäyttöisyyteen. Eli kun Active Target 2 tai 1 niin on ollut tärkeää se, että se katot eteenpäin, niin se anturi myös pitää näyttää eteenpäin. Kyllä. Tai että jos sulla on se Scout-modessa, niin se täytyy olla niin sanotusti kyljellään. Tai kun sä katot alaspäin, niin se anturikin pitää kääntää alaspäin. Mutta tässä sun ei tarvitse itse anturiin koskea millään tavalla. Just näin, eli anturi on kiinni sillä yhdellä kiinnikkeellä ja se on aina samassa asennossa. Kaikki tapahtuu sitten niin kun näkymien vaihto tapahtuu sitten näytön kautta. Tämä uusi Eagle Eye-näyttö, niin nyt me puhutaan 9-tuumaisesta näytöstä. Tätä Eagle Eyetähän ei ole kuin tässä koossa. Just näin, se on aina 9. Joo. Tästä kun pyörittelee ja katsoo tätä näyttöä, niin näkemättä nyt kertaakaan vielä kuvaa, niin tämähän on ensinnäkin todella hieno näköinen tämä näyttö. Tämä on jotenkin fiinimpi ja viimeistellympi kuin aikaisemmat sarjat. Modernin näköinen niin kyllä. Ja tulee vähän semmoinen kalliimman hintaluokan efekti jopa siitä. Ja sitten tämä on kuitenkin suhteellisen niin kuin kapea ja kevyt, just mikä näin. On tietysti hyvä asia. Ja se, mistä mä itse tykkään, niin nämä näppäimet, mitkä tässä näytössä on, niin nämä tuntuu tosi laadukkaita. Ne ei ole semmoisia kovia painikkeita, vaan nämä on pehmeitä. Sieltä tulee semmoinen vaste tavallaan, sen tuntee tietää mitä painaa. Just. Ja nyt jos me käydään se läpi, että tässä Eagle Eyessa, niin tässähän tulee vaan ainoastaan mukana nyt tämä live-anturi, missä on ne muutkin niin sanotusti toiminnot 2D ja DSI. Mutta tätähän ei voi käyttää siis minkään muun Eagle-sarjan tai muun Lowrancen näytön kanssa. Joo, eli ne kulkee aina käsikädessä pakettina. Se on Eagle Eye 9-tuumainen, siellä tulee live-anturi. Anturi itsessään ei sovi muihin aikaisempiin laitteisiin ja myöskään sitten taas näyttöön ei sovi mikään vanha anturi. Joo, ja tämä on kuitenkin, niin kun, vaikka nyt puhutaan kokonaisuudesta, niin tämähän on niin kun aika kohtuuhintainen paketti. Mulla on noin 1 400 € tietä, missä on se ulosmyyntihinta. Huomattavasti halvempaa kuin muut nykypäiväiset livet, mitä on ollut tähän asti tarjolla.
Jos täsmennetään vielä hieman, niin nyt puhutaan niin kuin erittäin kohtuuhintaisesta live-paketista. Pääsääntöisesti niin voidaan ajatella näin, että tämän Eagle Eyen hinta on noin 60% perinteistä live-paketista. Eli jos me ostetaan Active Target 2 ja vaikka Elite FS, niin se on huomattavasti kalliimpi paketti kuin tämä Eagle Eyen paketti. Mikä sitten tietysti helpottaa sitä, että on helpompi tapa päästä nyt mukaan tähän live-kalastukseen ja päästä kokeilemaan, että mitä se live-kalastus oikeasti on. Nyt jos me katsotaan Eagle Eyen profiilia vielä hiukan tarkemmin, niin tämä on hyvin kapea. Tämä on hienon näköinen laite ja sivusta löytyy karttakorttipaikka ja sitten tässä on uusi kiinnitystapa virtajohdolle sekä anturille. Just näin, eli sieltä löytyy twist lock -kiinnitys, eli puoli kierrosta käännetään, niin liittimet pysyy silloin kovassakin kelissä aina kiinni. Okei, eli silloin kun aikaisemmin on ollut vain painettavia liittimiä, niin on vähän ollut ongelmallisia aina ajoittaa, että ne irtoilee, niin tästä ei pääse tapahtumaan niin. Joo, siinä ei pääse liiti irtoamaan millään kyllä, että siellä se on puoli kierrosta kierretään ja se on siellä jengalla, paikallaan. Niin se on silloin pysyy siellä. Ja meillä on uusi lasi tässä aikaisempiin versioihin verrattuna. Just näin, eli siinä on IPS-lasi, mikä mahdollistaa sitten käytännössä laajan katselukulman ja pystyy katsomaan vaikka aurinkolasit päässä. Okay. Eli valovoimainen näyttö. Tässä on uusi Eagle Eyen anturi ja tässä on ollut laitettu kiinni peräpeili kiinnike, jolloin me saadaan se veneen taakse kiinni ja näyttämään eteenpäin. Mutta sitten varmaan se yleisin tapa on se, että me laitetaan se erilliseen live-anturiin, vaikka Patriot Live-fixiin tai Multifixiinkin, että me voidaan katsoa sinne suuntaan, minne me halutaan. Just näin. Ja perälautakiinnike tulee aina lisäosana, mutta se helpottaa sitten vaikka ihan perusveneilijälle, niin se voi antaa kiinteästi sinne. Siellä on karttaplotteri sulla ja 2Dkin löytyy, mutta sitten rantautuessa voit katsoa vaikka eteenpäin sieltä veneen alitte. Ns. Vapaata vettä, että mistä voi tulla rantaan, ei ajele kiville. Tuommoinen 30-35 metrin etäisyys eteenpäin, niin se auttaa sitä rantautumista ihan todella paljon. Huomattavasti. Perinteiseen anturiin verrattuna niin live-anturin tekniikkahan on yksinkertaisesti sitä niin, että se on aina reaaliaikaista kuvaa. Eli jos me katsotaan vaikka viistokaikuluotaimen tai 2D tai DSIin kuvaa, sehän on aina historiaa ja veneen taakse tulevaa kuvaa. Mutta live-anturissa niin on elementissä noin 20 asteen keila, minkä ansiosta me pystytään katsomaan siltä leveydeltä sitä vesimassaa ja aina sinne suuntaan, minne se anturi näyttää. Tässä Eagle Eyen anturissa kannattaa nyt vielä muistutuksena sanoa se, että tämä ei tarvitse black boxia eikä mikään boxia väliin, vaan tämä tulee suoraan laitteeseen kiinni. Kun tässä aikaisemmassa Active Target 2 esimerkiksi, niin on se boxi aina vaadittu. Ja se syy oikeastaan varmasti, minkä takia sitä boxia vaaditaan, on se, että tässä yhdessä anturissa on 3 elementtiä, kun Eagle Eyessa on vain 1 elementti. Ja tämän yhden elementin ansiosta me nähdään tosiaankin vesikerros eteenpäin, mutta me voidaan tuosta näytöstä myös vaihtaa, se näyttää suoraan vesikerrosta alaspäin. Ja me voitaisiin vielä tähdentää, että tässä kyseisessä anturissa on 3 kaikumuotoa, eli meillä on se live, mikä näyttää eteen tai alaspäin, meillä on se perinteinen 2D-anturi ja sen lisäksi meillä on vielä se DSI-anturi. Sitten vielä kun mietitään, niin laitteesta löytyy karttaominaisuus. Tämä menee ihan hyvin semmoisen niin sanottu ainoana laitteena, mistä löytyy tavallaan kaikki tarvittava. Jos verrataan näitä Active Target ja Eagle Eyen antureita keskenään, niin Active Targetissa meillä on elementtejä 3. Eli me nähdään yhdellä elementillä se pintavesikerros, toinen elementti näyttää keskivesikerroksen ja kolmas näyttää suoraan alaspäin. Eagle Eyen anturissa meillä on elementtejä 1. Minkä ansiosta me nähdään laaja vesikerros eteenpäin. Ja me pystytään tosiaankin vaihtamaan se sama näkymä myös sitten alaspäin. Tässä meillä on nyt laitettu tämä Eagle Eyen anturi kiinni Patriotin Multifix-telineeseen. Toinen vaihtoehto olisi Patriotin Livefix-teline esimerkiksi, mihin tämä laitetaan. Se anturiteline on se niin sanotusti 3. elementti siinä paketissa sen näytön ja anturin lisäksi. Eli jos me haluttaisiin laittaa kiinteästi tämä, me voitaisiin laittaa sinne veneen peräpeiliin ja me nähtäisiin suoraan esimerkiksi veneen eteen silloin haluttu matka. Mutta nyt jos me halutaan kohdekaloja etsiä sieltä vedestä, niin me tarvitaan jollain tavalla pyöritellä sitä ja siinä tämä Multifix tai Livefix anturitelineet on ihan loistavia. Suomihan on livekalastuksessa edelläkävijä. Me ollaan tehty sitä jo aika paljon pidempään kuin moni maa ja me ollaan heti alusta pitäen ruvettu tekemään sitä livekalastusta niin, että me laitetaan se anturi liikuteltavaan telineeseen eikä kiinteästi tai vaikka keulamoottoriin. Tässä on yksi versio, eli Multifixin teline on tämmöinen, mikä saadaan laittua vaikka jompolttikokoluokan veneisiin, soutuveneisiin kiinni, mutta sen lisäksi vaikka Patriotin Livefixi saadaan laittua kiinteästi. Miten sä oot, Antti, tämän oman asettelun tehnyt tässä näin? Eli mulla löytyy kiinteä teline kans tuolta ohjaamon vierestä, se on tuossa kaukohallintalaitteiden vieressä silleen, että ei tarvitse kurotella sitä mihinkään ja siinä on kuitenkin näytöt on sitten
pulpetissa ja kaikki on niin kuin hallittavissa siitä kuskin penkiltä. Ja tärkein on se, että se asento olisi niin kuin hyvä, koska jos sitä joutuu kurotella hirveästi taakketta eteenpäin, niin siihen väsyy aika äkkiä. Eli se pitää olla aika loogisessa asennossa siinä hyvin lähellä. Ja päästä nopeasti liikuttelemaan, reagoimaan nopeasti, mihin suuntaan halutaan katsoa. Just näin. Ja se, että itsellä vielä se, että kaukohallintalaitteesta ei ole pitkä matka sinne, koska sulla on kuitenkin oikealla kädellä sä käytät molempia. Niin tavallaan, että se ei voi olla kaukana niistä toisistaankaan. Tietysti tillerikoneella vähän helpompi vasemmalla kädellä ja sitten jää oikea kokonaan vapaaksi sille, mutta sijoittelu kuitenkin aina tonne kuskin penkin viereen. Anturitelineiden kustannus on suhteellisen maltillinen. Tämmöinen multifiksi-anturiteline, niin se maksaa noin 120 €. Siinähän on oikeastaan tärkeää vaan huomioida, että multifiksi on lyhkäisempi teline kuin perinteiset anturitelineet, johtuen siitä, että tämä on tarkoitettu alun perinkin niin pienen kokoluokan veneisiin, johon pottikokoluokka tai soutuvene veneisiin. Ja täällä on kiinnitystapa myös tehty sillä tavalla, että se on ainoastaan ruuvipuristeinen, eli me saadaan se nopeasti laittua veneen peräpeiliin, jos käytetään normaalia anturia, tai sitten me saadaan laittua se siihen laita-asennukseen, jos me halutaan käyttää live-anturia. Sitten jos me halutaan sinne vähän kookkaampi anturiteline, esimerkiksi Patriotin Livefixi, niin sen kustannus on noin 199 €, eli puhutaan edelleenkin niin kuin kustannukseltaan edullisesta anturitelineestä, mutta laadukkaasta. Eli siinä on sitten taas oma pöytä, millä se saadaan niin sanotusti laittua tiukasti veneeseen kiinni. Se voidaan laittaa kaiteeseen pulttien avulla. Ja se on tarpeeksi pitkä, että se ulottuu käytännössä kaikissa suomalaisissa veneissä niin veteen asti kunnolla. Lähdettiin järvelle Antin kanssa ja tultiin katsoa ensimmäistä kertaa nyt uutta Eagle-aita. Ja live-anturin kuvani on erittäin hyvä. Ja me ollaan nyt, katsotaan tämmöistä 35 metrin kantamaa ja äsken katsottiin aina tuonne 40-45 metriin asti. Ja saadaan hyvää pohjakuvaa ja nyt ruvetaan etsiä kaloja, että nähtäisiin ja pystyttäisiin seuraamaan yksittäisiä kohteita sekä viehettä tuosta kuvasta. Varmasti näkyy. Katsotaan vielä miten saadaan viehe lentää tonne. Varmasti jos pohja kantaa kuitenkin noin pitkälle hyvin, niin viehekin varmasti tulee heittoetäisyyksiä kyllä näkyviin ilman mitään ongelmia. Ja tärkeää tässä oikeastaan niin kuin muistaa se, että me käytetään tuommoista 30-35, ehkä maksimissaan 40 metrin kantamaa pääsääntöisesti noilla live-antureilla. Ja kantamalla tarkoitetaan sitä matkaa, minkä se näyttää siitä anturista eteenpäin. Mutta sitten kun me heitetään noille kaloille sitä viehettä, niin sitten se heittoetäisyys on siellä noin 15-20 metriä. Niin se on semmoinen järkevä matka, mitä pystyy heittämään ja pystyy heittämään tarkasti. Sitten jos heitetään pidemmälle, niin se yleensä vähän tarkkuus kärsii ja se on kuitenkin tärkeässä roolissa tässä koko hommassa. Se hajonta on pitkällä matkalla niin paljon suurempaa ja meidän kuitenkin pitää saada se viehe sen kalakaan siihen samaan ruutuun, jotta me voidaan varmistaa siitä, että se kala ensinnäkin näkee sen ja toisekseen sitä pystyy seuraamaan. Et me ei voida katsoa sitä viehettä ja kalaa erikseen, vaan kyllä meidän pitää pystyä seuraamaan niitä samasta ruudusta koko ajan. Lowrancein käyttäjärjestelmä on yksinkertainen ja helppo käyttää. Mitä sä pystyt meille kertoa tästä käyttöjärjestelmästä? Eli tämä on tämä tuttu, mikä on jo muutaman vuoden ollut käytössä. Ja paljon saa kehuja siitä, että siellä mitä lukee, niin se oikeasti tapahtuu. Eli meiltä löytyy esimerkiksi kartta sieltä, painetaan enteriin, päästään suoraan karttaan. Sieltä löytyy kaikki syvyyskäyrät järvestä, mikä on. Sitten siellä on kaikuluotainen, eli perinteinen 2D-puoli. Näköjään vähän käynyt kalaakin siinä veneen alla. Sitten siellä on DSI downscan puoli, mikä löytyy kanssa. Ja sitten on tietysti nyt tämä niin sanottu kuuma aihe, eli sieltä löytyy tämä live erikseen. Eli nyt jos kerrotaan vielä noin kaikumuodot, niin 2D on leveä välivesikeila. Just näin. Ja downscan on periaatteessa keilamainen alue, mutta suoraan veneen alta. Eli siinä näkyy sitten hyvin reaalikorkeudessa vaikka nyt kasvit, puut, mitä sinne joutunut veteen tai tukit tai siellä on hylyt tai kalat. Ja se on semmoinen hyvin valokuvamainen kuva. Niin, kyllä. Ja nythän siinä esimerkiksi on Fish Reveal-toiminto on päällä, eli se piirtää tuosta 2D-puolelta olevia kaaria myös tuohon DSI:n kuvan päälle. Joo, DSI:ssähän normaalisti objektit on aika pieniä pisteitä, niin nyt tämä Fish Reveal-ominaisuus tuo sitten siihen pikkusen helppolukuisuutta, eli löytyy ne 2D-tutut kaaret sieltä ja ne on helppo erottaa sieltä. Joo, ja nythän tuo kaari on totta kai noin pitkä tuossa sen takia, että mulla on tällä hetkellä paikalla, eli se käytännössä se kala tai kalaparvet, mitkä on, niin on tässä alla, minkä takia se kaari venyy. Just näin, eli siellä on yksi, mikä kala pysyy siinä ja sitten sinne tulee näköjään jotain pienempää. Olisiko siinä vähän joku petokala ja sitten jotain pienempää vähän
lähettyvillä, mutta ne pysyy. Tavallaan näkymähän on nyt vähän niin kuin pilkkinäkymä. Joo, kyllä. Ja me nähdään tuossa oikean puolella, me nähdään sitten syvyys, eli helppolukuisesti tuosta taulukosta. Ja sitten meillä on myös tuolla vasemmalla puolella, sä oot laittanut nyt sinne sitten nopeuden, syvyyden ja siellä on veden lämpötila, eikä näin? Just näin. Eli tuosta saadaan niin kuin nopeasti katsottua sinne metrin tarkkuudella se, mutta tuolta löytyy sitten ihan konkreettinen syvyys paljon pinnasta pohjaa. Joo. Ja se pitää tässä tietysti huomioida, että tämähän ei ole kosketusnäytöllinen kone, eli sen takia ne kuvakkeetkin on nyt vähän isompia ja meidän asetukset ja muut löytyy tuolta niin sanotusti kuvien yläpuolelta, mutta me kaikki toiminta tapahtuu noiden näppäimien avulla. Just näin, eli täällä on näppäinpaneeli, mistä toimii kaikki toiminnot sieltä. Ja sitten sen lisäksi me voidaan tehdä omia haluttuja sivuja tai me voidaan käyttää jo valmiiksi tehtyjä sivuja, eli siellä on jaettuja sivuja, on nyt vaikka kartteja 2D tai kartteja livelua. Ja nyt voitaisiin käydä sitä livenäkymää hieman läpi. Se meitä löytyy tuolta. Ja nyt kun katsotaan sitä, niin ensimmäisenä mikä siellä tulee tietysti vastaan, niin on toi range niin sanotusti eteenpäin. Eli me ollaan nyt laittu 35 metriin toi etäisyys. Ja tarkoittaa ihan täysin vaan sitä, että kuinka pitkälle se meidän kuva tuossa näytöllä nyt näyttää. Ja me pystytään aika helposti sitten myös muokkaamaan sitä lyhkäisemmäksi tai vielä entisestäänkin pidentää. Ja vasemmalta puolelta me sitten nähdään se syvyys. Se näkyy totta kai toi pohjan ja pinnan välinen syvyys näkyy myös siellä vasemmassa ylänurkassa, mutta siellä on myös asteikko tuolla vasemmassa reunassa. Moni jos miettii sitä, että mitä me tarkoitetaan sillä kun me katsotaan live-anturia, että miten se käytännössä toimii, niin puhutaan taskulamppuefektistä, fikkariefektistä. Eli jos ollaan vaikka pimeässä ja katsotaan taskulampulla siellä pimeässä, niin se valokeila liikkuu siellä pimeässä ja pystytään sillä tavalla havainnoimaan niitä kohteita. Niin samalla tavalla nyt kun meillä on tuo live-anturin teline, ja me liikutellaan tuota tikkua ja sitä kautta totta kai sitä anturiakin, niin samalla tavalla se anturi liikkuu siellä vedessä ja me nähdään sen kautta sitten mitä siellä välivedessä ja pohjassa on. Ja kuvassa me nähdään nyt se poikittainen viiva, mikä lähtee tuosta anturista ja kulkeutuu tuonne pohjaan. Se on käytännössä nyt sen elementin alue, minkä se näyttää tuolta vesimassasta eteen ja alas. Ja tää me pystytään sitten aika nopeasti myös vaihtamaan, jos me halutaan suoraan alaspäin katsoa, niin mennään vaan sinne menunäppäimeen ja päästään sitten sieltä vaihtamaan sinne alaspäin näkyvään, joka se näyttää sitten anturista suoraan kohti alas. Ja tämähän on varmasti se, mitä eniten tullaan käyttämään niin kuin pilkki näkymänä. Ja nyt meillä on tässä 7 metriä alla vettä, niin käytännössä se näyttää pohjan noin 2 metrin alueelta molempiin suuntiin anturin nollapisteestä, eli noin 4 metrin alueen kokonaisuudessaan sieltä pohjasta pystytään katsoa. Ja tietysti mitä lähemmäs pintaa mennään, niin sitä kapeammaksi alue menee, mutta aika laajalta pystytään kuitenkin pohjasta katsomaan. Ja silloin kun tietysti ollaan pilkillä, niin se kuinka paljon nähdään eteenpäin, niin sillä ei ole suurta merkitystä, vaan se, että pystytään esimerkiksi nyt reaaliajassa pilkkiin tämmöistä näkymää, vaikka jos siinä on pientä ahventa tai ahventa ylipäätään näkyvissä, niin pystytään hyvin tehokkaasti pilkkiin tästä niitä ja nähdään miten ne reagoi. Ja nyt kun ollaan veneellä liikkeellä ja koitetaan kalastaa tuolta veneen etupuolelta, niin laitetaan eteenpäin näkymä käyttöön. Ja meillä on nyt siinä alueena 35 metriä eteenpäin ja 10 metriä alaspäin. Liikutaan tämmöisessä noin 8-10 metrin vedessä, niin mä laitoin kiinteänä ton 10 metrin alueen sinne ja 35 on nyt eteenpäin, kun etsitään kaloja. Ja sitten jos sieltä kaloja löytyy, niin todennäköisesti vähän pienennetään sitä sitten, että saadaan vähän tarkemmin nähtyä pienemmällä alueella sitten se jiki, kun löytyy se heitettävä kohde. Ja tuossa mä itse käytän silleen, että vaikka tässä nyt on 7 metriä vettä, niin mä saatan laittaa jopa enemmänkin kuin 10 metriä sinne syvyyttä, jotta toi pohja pysyy koko ajan tuossa näköpiirissä. Et mikäli nyt kävisi niin, että tuossa tulisi 2-3 metriä syvempi kohta, niin mä en tykkää itse siitä, että se pohja häviää siitä kuvaruudusta. Joo, se on kyllä, niin kuin itse pidän kanssa tärkeänä sitä just, että se pohja näkyy koko ajan. Et sitten tietysti poikkeus, jos kalastetaan ihan niin kuin huomattavan syviä alueita, että ei ole tarve nähdä sinne pohjaan ja kalastaa vaikka 30 metrin veden päällä, niin silloin totta kai pohja ei enää näy, mutta muuten se on kyllä, se luo kuitenkin suurin osa siitä näkymästä, että se pohja on siellä koko ajan kyllä, havaittavissa. Värejähän pystyy vaihtamaan sieltä jokaiselle mieluisaksi. Mä oon itse tykästynyt tämmöiseen rusehtaviin sävyihin, mikä on, mutta sitten vaihtoehtoja löytyy, joku tykkää sinisestä ja joku muusta, mutta tämmönen rusehtavan tai oranssin sävyinen on aika yleinen, mitä tuolla paljon näkyy, mutta vaihtoehtoja löytyy jokaiseen makuun. Ja sieltä me pystytään sitten valikosta myös sitten sitä herkkyyttä säätämään.
ja niitä häiriöitä me pystytään säätämään, että halutaanko me niitä häiriön poistoja käyttöön vai ei. Joo, eli sillä saadaan sitten niin kuin hyvinkin cleania kuvaa sieltä, jos halutaan, varsinkin matalemmassa vedessä, niin saadaan kaikki häiriöt pois, jos halutaan. Totta kai silloin aina vähän hävii dataa, että se on itse käytön maksimissaan matalalla sitä, mutta nyt kun otetaan kokonaan pois, niin sitten saadaan kyllä kaikki data näkyviin, mutta sitten tulee aina vähän sitä veden kohinaa sinne. Eli perusasetukset oli käytännössä siinä, että siinä ei joku etäisyydet valitaan ja herkkyyttä, mutta sitten lisäasetuksena sieltä löytyy, jos haluaa käyttää etäisyysruudukkoa, eli saa sinne tuommoisen ruudukon helpottamaan etäisyyksiä, ja niistä pystyy sitten katsomaan tarkasti, että siellä on pohjasta, että 20 metriä on tossa, ja sieltä jos tulee kaloja, niin on helpompi hahmottaa sitä heittopituuksia. Ja sitten samalla siellä on myös vakautettu näkymä, eli jos vene heiluu aallokossa, tai jos anturi ei ole ihan välttämättä suorassa, tai teline antaa vähän periksi, niin sitten sen pystyy vakauttaa, eli sitten säätää itse silleen, että pohja pysyy kuitenkin koko ajan horisontaalisesti suorassa. Tuossa live-kalastuksessa oikeastaan yksi isoimpia ja tärkeimpiä asioita se, että osataan heittää tietenkin aika tarkasti, että me osutaan siihen keilaan, mutta myös se, että me saadaan sitten heitettyä oikea pituus. Eli jos me heitetään niin kuin tosi paljon yli siitä kalasta, niin siinä voi ongelmaksi tulla se, että se kala kerkee uida johonkin tiettyyn suuntaan ja pois sen vieheen kentästä, heittosektorista. Ja sitten taas toisaalta luonnollisesti, jos me jätetään vajaaksi, niin kala ei reagoi siihen vieheeseen. Ja mun oma niin kuin tottumus on se, että mä pyrin heittämään alle 5 metriä yli sen kalan linjan, jolloin mä pystyn sitten uittamaan sille kalalle sen vieheen. Live-kalastuksen alkuaikoina se oli pääsääntöisesti suoraan veneen alta kalojen etsimistä ja kalastamista, eli puhuttiin vertikaalikalastamisesta. Sitä tehtiin aikoinaan ihan 2D-antureilla. Ja sitten kun live-anturit alkoi yleistyä, niin ruvettiin enemmän heittämään niille kaloille, eli niin sanotusti etupeltoon otettiin. Ei enää pudotettu pelkästään. Anttihan on kuuluisa siitä, että se on erittäin kova vertikaalikalastaja, ja mä itse taas tykkään enemmän heittää. Eli me ollaan vähän niin kuin kahta koulukuntaa, että miten me niitä kalastetaan, mutta tuolla laitteella pystytään molemmat tekemään, eli me pystytään hyvin heittämään eteenpäin sille kalalle, ja sen lisäksi me voidaan muuttaa se kuvamuoto näyttämään suoraan veneen alapuolelle, joka me pystytään vertikaalikalastamaan. Just näin, nykypäivänähän se on mennyt vähän siihen tälle vannoutuneena vertsumiehenä kyllä, niin kalat alkaa olla vähän säikympiä. Varmaan kun moni ajelee ylitte niistä ja moni ajelee veneellä, niin mä luulen, että ne jotenkin alkaa aistiin sitä. Että kyllä se heittäminen tietysti niin varovaiselle kalalle alkaa toimia paremmin. Kyllä. Jos ollaan venepilkinnän ystäviä esimerkiksi samalla tavalla kuin oma appiukko on, niin ahvenen kalastuksessa esimerkiksi tämä alaspäin näyttävä luotain niin on äärimmäisen tehokas, koska nyt useasti kaikki tiedetään, kun kalastaa paljon ahventa, että ahvenet tulee ja seurailee viehettä ihan siihen veneen alle. Ja se on erittäin tehokasta sitten veneen alta niin sanotusti venepilkkiä. Samalla tavalla kuin sitten talviaikaa, niin kun me katsotaan suoraan alaspäin tuolla live-anturilla, niin pystytään tehokkaasti pilkkimään. Eagle Eye live-anturilla pystytään totta kai seuraamaan aivan pieniä ahvenjikejä, jos me venepilkitään tai tasapainoja tai pystypilkkejä. Eli nämä nykyaikaiset live-laitteet, niin ne erottelee hyvin pienetkin vieheet tehokkaasti. Ja varmasti kun mennään jäille vielä ja olosuhteet on ihan stabiilit siinä, niin varmasti näkyy mormiuskat ja muutkin, että melkein ei ole väliä millä pilkkii, niin kyllä saa näkyviin. Aika iso matto on syöttikalaa nyt, että periaatteessa pitäisi olla kyllä kala paikalla. Tuossa muutama hauki olikin tuossa reunassa tai syöttiparven toiselle puolelle, niin mä luulen, että sielläkin on. Toki sitten seastakin saattaa löytää ihan syövää kalaa, mutta yleensä ne on vähän siitä reunoilta löytyy. Ja mutta jos se syöttiparvi on tuossa pinnan läheisyydessä, niin kannattaa katsoa aina sitä vähän syytä, että minkä takia. Että useasti se petokala on siellä syöttien alla, mikä sitten nostattaa sitä syöttiparvea myös sitten ylöspäin. Mutta kyllä niin kuin tämmöisiä määriä, kun sitä syöttikalaa tulee vastaan, niin kyllä se yleensä myös kieli, että ympäristössä on hyvän kokoisia petoja, eli kannattaa harrata tämmöiset alueet niin erityisen hyvin ja katsoa ihan laajasti tonne live-laitteella, että joka puolelle, että mistä se iso kala löytyy. Et nyt kun katsoo tätä Eagle-aita, niin toi kuvan laatuhan on erittäin tasainen ja se on tarkka toi kuvanlaatu. Nyt tosiaan katsotaan tonne 30 metriin, mutta voitaisiin ihan hyvin katsoa range pitää vielä kauemmassakin. Mutta se erottelee tuosta syöttiparvesta niin hyvin noi yksittäiset kalat. Et toi
erottelukyky on laitteessa hyvä. Ja se mistä mä tykkään tuossa niin on toi pohjan kiinni pitäminen, eli puhutaan silleen, että siellä ei ole semmosia aukkoja tuolla pohjassa, vaan toi Lowrancelle ja Active Targetillekin tyypillinen pohjan hyvä kiinni pitäminen, niin se kyllä tulee tässä Eagle Eyenkin live-anturissa niin hyvin vastaan. Ja nyt kun Antti pyörittelee live-anturia, niin se reagoi noihin yksittäisiin pohjan muotoihin niin herkästi. Eli se on tärkeää varsinkin keväisin silloin, kun kalat on tuolla pohjassa kiinni, että ne pienet kummut tai nosteet sieltä pohjasta nähtäisiin, niin sillä tavalla me sitten pystytään reagoimaan myös niihin kaloihin, mitkä siellä pohjassa on kiinni. Ja tossakin äsken tuli, siinä oli 3 pienempää kalaa, koska ne ei todennäköisesti ollut haukia, mutta tämän ympäristössä, syöttikalaparven ympäristössä kuitenkin esimerkiksi teoreettisesti voisi olla ahvenia, niin hyvin erottu tuosta ihan pohjan tuntumastakin ne, että näki selkeästi kaikki yksittäin sieltä. Ja sehän on ihan kaikissa live-laitteissa semmonen, että kun katsotaan tosi pitkältä rangelta, niin 30 metrin plus matkan päästä niin helposti tulee silleen, että näyttää, että joku kala on äärettömän iso. Ja se johtuu usein myös siitä, että se kala on niin sanotusti 2 tai 3 kalaa on hyvin lähellä toisiinsa. Eli kun me tullaan siihen 20 metriin, niin siinä se silloin pitäisi niin kuin näyttää sitten tarkemmin sen, että onko kyseessä yksi isompi kala vai mahdollisesti 3 hyvän kokoista kalaa, jotka on vaan ihan lähellä toinen toisiinsa. Että se kannattaa aina huomioida se ja tämä anturi sen erottelee tuosta 20 metristä niin tosi hyvin. Eli silloin kun saadaan tavallaan päästään heittoetäisyydelle, silloin pystyy jo sitten sanoa, että mille heitetään. Kyllä. Ja se on aina se tärkeä. On, ja se on tärkeä siinä live-anturin laadussa myös. Niin kun, se on hyvä mittari, eli pitää pystyä niin kun heittoetäisyydeltä sanomaan just se, että se on yksittäinen ja mielellään myös, että mikä kala se olisi. Ollaan nyt se pikkukala parvessa. Tulee taas aivan viereen. Käänty vielä uudestaan. Ja uudestaan. Ai että se on viehen naamassa kiinni. Siitä tulee, kato. Näitkö se kala? Tossa se on. Hienosti kulki tossa veneen vierestä pintaa hipoi. Ja nyt se palaa sieltä takaisin. No niin. Tehdäänkö sille, että heitetään sille vähän pienempi? Kokeillaan vielä se, koska toi vaikutti aika niin kuin syönnillä olevalta kalalta. Se oli vähän sopivasti. nälkäinen oli kuitenkin. Joo, pitäisikö vaihtaa vehje? Se on kuitenkin pitäisikö heitto vapa vaihtaa? Vaihdetaan vaan. Tule. Saitko kiinni? Hyvä. Et vetänyt suusta pois jigi. Hyvä Jani. Always had a way to make it work and find another route. Always had a way to make it work and find another route. Miten se voi olla noin? Nyt on ihan hyvä. Tää on hyvä. Se oli kans makeasti taas siinä kalaparven ympäri. Niin oli, se oli syömässä. Saatiin jo pikku kontakti siihen. Pieni kontakti siihen ekalla heitolla, teki pienen pyörähdyksen syöksyyn ja jäi sit sinne parven taakke vähän surffailemaan. Uusi heitto sinne ja sieltä saatiin nätisti. Iski vielä aika hanakasti kyllä kiinni. Vaikka siitä pro release -tyyppinen. Tommonen niin ei oo kala. Ei nosteta kalaa ollenkaan ilma altisteta sitä ja vapautetaan tosta haavista suoraan. Se lähti nätisti sinne. Hienosti ui. Oli hyvä, hyvin lähti uimaan.